Onpa täällä paljon omenoita. Minäpä menen poimimaan. Aivan valtava maa. Tuossakin omenoita. Valtava käärme. Mitä? Semmosta. Hyvä. Nyt se käärme mulla supatti korva, että mulla pitää tarjota omena. Ja sitten tapahtui ihmeitä. Tässäpä sulla omena. Syö. No, maistetta. No ei oo oikein. Mikä omena pitää ottaa? No maistelipa tätä. No onko tämä sen kummampi? No maistetta. No tuntuuko missä? Otan vielä ihan. Ei ole hyviä. Ei ole oikein minun mieleen. Senkin limanuljaska. Menen poimimaan omenoita. Missä Santtu? Mikähän sille nyt tuli? Antakaa Santtu, poimen omenoita. Mikä ei sille? Ei nämä paratiisin jutut toimi täällä näköjään. Ei, täällä kuule, etelä Salolla semmosia tiedät.